lähtikö se? Noi, no nyt se lähti tallentamaan. No niin, tervetuloa tänne Apua. Musta tulee yrittäjä, uuden yrittäjän selvittymisopas webinaariin. Meillä on tämän illan aiheena vähän yrittäjämäistä asennetta. Ihan asia meni jonkun tuommoiset taputukset mulle. Yes. No niin, eikä yrittäjämäistä asennetta, toimeen tarttumista ja itsensä luottamista. Sitten vähän katsotaan yrityksen taloutta, mitä kaikkia kuluja meillä on, mistä meille tulee tuloja ja sitten, että mikä on oikea hinnoittelu, koska yleisesti ottaen yrittäjyyttä tehdään sen takia, että sillä saisi rahaa. Saisi niin kuin elannon ainakin itsellensä, niin täytyy katsoa, että ne hinnat on sellaisessa mallissa, että siitä jää itsellensä vähän käteen. Sitten on vähän yrityksen perustamisen käytännöistä ja yhtiön muodoista ja lopuksi käsitellään vähän aikaa omaa jaksamista, koska täytyyhän itsestään pitää huolta, ei pidä vetää itsensä ihan loppuun, polttaa itsensä loppuun. Sitten, että kuka se minä olen? No hei, minä olen Kati, eli Kati Valjakka ja mä oon ollut yrittäjänä oikeastaan mun koko ikäni. Mä kasvoin yrittäjäperheessä ja aloitin työt mun äitini yrityksessä 14-vuotiaana siivoamalla firmojen toimitiloja pari kertaa viikossa. Siitä mä sitten isommaksi tullessani menin asiakaspalveluun, ajanvaraukseen ja kassalle. Ja sitten mä kävin äitin fysikaalisessa hoitolaitoksessa hierojaksi oppisopimuksella. Ja sen jälkeen mun oman ensimmäisen yrityksen mä oon perustanut vuonna 2000. Sitten tämän hierojan tutkinnon lisäksi mä oon hyvinvointivalmentaja, sitten mulla on yrittäjän ammattitutkinto, lymfaterapeutti, markkinointimerkonomi, sitten mulla on tiedottajan koulutus ja sitten mä jossain välissä tuossa 10 vuotta sitten olin muutaman vuoden asianajotoimistossa assistenttina, mikä oli asianajotoimisto, joka oli erikoistunut yritystoimintaan. Mulla on sillä tavalla vähän monipuolisesti näkemystä tästä yrittäjyydestä. No, sitten mä lopetan, enpäs lopetakaan jakamista, mä yritän päästä. Mä vasta opettelen tämän Meetin käyttöä, niin tää on vähän tällaista hidasta, mutta koittakaa. Noin. No niin, sitten voidaan lähteä tähän, että mitähän se yrittäjyys nyt niin kuin oikeasti on? No, yrittäjyys on valintoja, vastuuta, vapautta ja rohkeutta. Yrittäjän täytyy uskaltaa tehdä päätöksiä ja yrittäjän pitää sietää epävarmuutta. Sitten minun piti sanoa, että mikäli on jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä multa, kun mä jään tähän höpöttelemään. Niin kuin hihkasette siellä, jos mä en ymmärrä katsoa tuohon. Ymmärrä katsoa, että lukeeko tuolla chatissa mitään. Ei nyt ainakaan vielä. Elikkä, mitä on olla yrittäjä? Yrittäjänä olet vastuussa kaikesta ja vapaa kaikesta. Kun tekee itse valinnat, niin on itse vastuussa kaikessa ja sitten on vapaa. Se on ihan kaikista parasta mun mielestä yrittäjyydessä on se, että se yrittäjän vapaus ei ole kenellekään tilivelvollinen. Kun sä saat jonkun idean, niin ei muuta kuin tarttuu toimeen ja lähtee toteuttamaan sitä ja sitten sen jälkeen katsoo, mihin mennään. Yleisesti hyvin, koska tämä on tämä toinen positiivinen elämän asia. Jos ajattelee, että voiko asiat mennä hyvin vai huonosti, niin kannattaa ajatella, että kyllä ne menee hyvin. Yleisesti ottaen aina asiat menee loppupelissä hyvin. Se on paljon mukavampaa ajatella positiivisesti kuin koko ajan olla sellaista katastrofiajattelussa. Ja tässä kun puhun tätä vapautta ja vastuuta, niin yrittäjänä on vastuussa kaikesta. Oikeasti ihan lähtien siitä, että siivoo ja tekee paperitöitä ja hommaa kaikki jutut, mutta edelleen vastapainona on vapaa. Saa ihan itse päättää aikataulut suunnata ja jopa sen, kenen kanssa tekee töitä. No. Ja tähän tulee tämä, että yrittäjänä
pitää uskaltaa tehdä päätöksiä ja tarttua toimeen. Ja ainahan kannattaa pyytää apua ja neuvoja keneltä, että jos on jostain asiasta epävarma eikä tiedä mitä tehdään tai ei osaa jotain asiaa, niin totta hitossa pitää pyytää apua, että joku tulee auttamaan. Mutta loppupelissä on se, että yrittäjä tekee itse sen päätöksen ja ottaa sen vastuun. Kannattaa kuunnella ja kannattaa ihan oikeasti pyytää apua. Esimerkiksi tuossa tulee myöhemmin, niin mulla on ollut aina kirjanpitää, vaikka mulla on se merkonomin tutkinto ja mun pitäisi periaatteessa osata, mutta kun en osaa enkä halua, niin mä annan sen paljon mieluummin jonkun muun tehdä semmoisia asioita, mitä mä en itse osaa. Mutta vaikka tämä nyt tuntuu kauhean pelottavalta ehkä, kun sanoin, että on kaikesta vastuussa, niin ei se ole. Meitä yrittää niin kauhean paljon ja meistä jokainen on pystynyt tähän, niin kyllä säkin pystyt. Totta kai sä pystyt siihen. Ja siihen pystymiseen ja siihen, että luottaa itseensä, niin silloin se epävarmuuskaan ei tunnu niin pahalta. Koska yrittäjyydessä sun tulot riippuu siitä, mitä sä teet. Ei tule joka kuukausi takuupalkkaa ja lomallekin tulee rahaa, kun sä oot ne etukäteen sen säästänyt. Jos et ole säästänyt, niin sit voi olla pikkasen hiljaisempaa se lomailu. Mutta ne on järjestelykysymyksiä. Eli tarvitaan vain positiivista elämän asennetta ja luottamusta itseen, sillä se lähtee. Vähän niin kuin se, että mä sanoin, että on vähän kuumottavaa tehdä uusia juttuja, niin kuin mulla vähän tämä webinaarinpito, että tuleekohan tästä mitään, mutta kyllähän tästä tulee. Mä tiedän. Ja mä tiedän, että mä oon myöhemmin se, että hitsit mä oon ollut tosi supertyyppi, että mähän tein tämän ihan itse. Ja mä haluan tätä asennetta niin kuin kaikille muillekin, että niin kuin, sä pystyt tehdä ihan mitä sä haluat. No, sitten kun on tämmöinen, että rönsyilee joka suuntaan, niin joka tapauksessa pitäisi löytää itselle semmoinen selkeä fokus, mihin suuntaan on menossa, että sulla on jonkunnäköinen polku, mitä sä kuljet, sulla on tavoite, sä ajattelet, että nyt mä olen tässä, mä haluan päästä tuonne, se on se sun iso unelma ja muuta. Ja sen jälkeen sä rupeat katsomaan, että miten sinne päästään ja tekemään asioita yksi asia kerrallaan. Tähän jouduin sanomaan, että kun mä oon itse vähän tämmöinen sählääjä ja epäjärjestelmällinen, niin sen takia mulla on ihan selkeät askelmerkit ja mulla on itselläni semmoinen selkeä rakennettu, että mitä mä teen milloinkin. Mulla on siis tavoite ja sitten se on pilkottu pienempiin paloihin ja se on pilkottu sitten siihen asti, että mulla on niin kuin mä teen päiväkohtaisesti, että mitä kuuluu tehdä milloinkin. Koska yrittäjällä ei myöskään, kun ei ole sitä työnantajaa, ei ole ketään pomoa, joka päättää, niin se on itse tehtävä tämä ajanhallinta ja työnhallinta, ihan itse katsottava. Ja siihen kannattaa käyttää aikaa. Ihan oikeasti, koska muuten yhtäkkiä hommat kaikki on ihan levällään ja ei oikein tiedä, mistä aloittaisi. Kun ne pilkkoo vähän pienemmäksi ja katsoo, että maanantaina markkinoidaan ja tiistaina myydään ja keskiviikkona tehdään sitä ihan oikeaa niin kun työtä, mistä saadaan rahaa, oli se mikä tahansa kenelläkin, niin siitä tulee paljon helpommin niin kun hallittava sitä kokonaisuudesta. Ja sitten katsoo koko ajan, että pysyy sillä reitillänsä, mihin suuntaan on menossa. Ja sitten jos huomaa, että onkin tullut tehtyä vähän ehkä huono päätös tai että en mä oikein halua tätä, niin ei hätää. Aina voi vaihtaa mielipidettänsä ja voi vaihtaa suuntaa. Tai voi vaihtaa vähän reittiä sinne, että mihin oli menossakin. Vähän sen tavoitteenkin vaihtaa, mutta ehkä kivampi, että jos on joku semmoinen ajatus, että mihin mä haluan päästä tässä mun yrittäjätaipaleella, niin lähtee kulkemaan sitä kohti. Mutta polkuja on monia. Ei ole olemassa vain yhtä ainoata polkua, mitä pitkin kaikkien pitää mennä, vaan joku menee vähän tuolta ja joku menee vähän tuolta ja joku menee tästä ja joku tekee tämmöistä siksakkia. Ja kaikki päätyy loppujen lopuksi sinne samaan pisteeseen. Eli nautin matkasta, älä niinkään siitä päämäärästä. Tämä on sanonut monta kertaa. Tärkeintä ei ole päämäärä, vaan matka ja se, kenen kanssa sitä tekee. No niin.
Täällähän piti olla jo jossain välissä muakin näkyvissä, mutta eipä nyt ole ollut. Sitten me päästään tähän, että mikä on niin kuin yrityksen perustamisen lähtökohdat, mitä sen tarvitaan. Ensin tarvitaan liikeidea ja tarvitaan liiketoiminta. No jos hakee, liiketoimintasuunnitelma joka tapauksessa jonkinlainen, että mitä sinä myyt, kenelle, minkä takia ja millä hinnalla. Liiketoimintasuunnitelmassa on sitten vähän tarkemmin. Se on silloin, jos aikoo hakea esimerkiksi starttirahaa. Minulla on siitäkin tuossa muutama lause ja sananen. Itse en ole hakenut koskaan, mutta osaan kuitenkin. Olen siis jollekin kaverille joskus sitä hakenut ja katsonut, että miten se tehdään. Ja nyt tätä varten kävin lukemassa uusimmat selvitykset siitä aiheesta. Sitten miten se niin kuin käytännössä siellä netissä perustetaan ja sitten se vaan maksetaan. Ja se yrityksen perustaminen on tässä hommassa kaikkein helpoin, kaikki muu on tosi paljon hankalampaa. Otetaan tuolta vähäksi aikaa pois. Noin. No niin. Elikkä siis vähän siitä yrityksen taloudesta, hinnoittelusta, niin ensimmäisenä mä olen itse lähtenyt aina siihen, että paljonkohan mä haluaisin, että mulla tulisi rahaa käteen kuukaudessa. No, ja sitten pitää tietää, että paljonkohan minun yrityksellä on kuluja. Ja kun laskee yrityksen kuluja, niin aina vähän yläkanttiin. Silloin joskus aikanaan, mitäs tästä nyt on, 25 vuotta sitten, 30 vuotta sitten melkein, kun mä valmistuin hierojaksi, niin meillä oli puhumassa semmoinen vanha yrittäjämies siellä, joka sanoi tästä hinnoittelusta ja yrityksen perustamisesta, että ensin pitää laskea, että mitkä on niin kuin tulot ja sitten mitkä on kulut ja sen jälkeen jakaa ne tulot kahdella ja kertoo kulut kahdella ja jos vielä näyttää, että jää nollille, niin on hyvä. Ei se nyt ihan niin karua ole, mutta yrityksillä tulee yritystoiminnassa tosi paljon semmoisia ylimääräisiä kuluja, mitä ei ole ehkä osannut ajatella ihan alkuun, että mitä kaikkea siellä nyt on. Kaikki tietää, että jos sulla on toimitilan vuokrat ja sitten on verot ja yöllit ja sitten tulee tietokoneet, puhelimet, sähköt, jos täytyy ottaa lainaa, leasingia, vakuutukset. Jos valmistaa jotain, niin ne materiaalit tai ylipäätään se, jos niin kun myy jotain tuotetta, eikä tällä tavalla niin kuin pelkkää osa ammattitaitoansa, niin kuin minä tässä asiantuntijuutta, materiaalit, niiden, että paljonko niihin menee rahaa ja mistä niihin saa niin kauan kuin on varastossa, niin että sulla on siihen, se varaston arvo on siellä ja sä olet saanut maksettua ne ennen kuin sä saat ne myytyä. Eli se, mitä sä myyt, niin se on siis liikevaihto. Ja se on se, mistä vähennetään ne kaikki kulut ja sitten siitä sattuu jäämään ehkä itselle jotain tuloja, mistä maksetaan ansioveroja. Mulla on tämmöinen ihan tosi simppeli laskukaava tässä, mikä oli vähän silloin, kun mä tuossa tein enemmän hierojan juttuja. Että jos mä haluan, että mulle tulee tilille kuukaudessa vaikka 2500 euroa. Ja sitten mun kiinteät kulut oli noin 1500. Siihen oli toimitilavuokra ja yölli, mikä oli 500. Ja sitten vielä verot siihen, eli mitäköhän se nyt oli, tuommoisesta 800 tai jotain. Eli näillä laskutoimituksilla, mä haluan, että mulla on 2,5 tonnia tulisi tilille, niin mun pitää myydä vähintään 5000 eurolla plus arvonlisävero. Eli siitä tulee semmoinen 250–300 euroa per päivä.
Ja mitä isommat kulut, niin sitä isompi tietysti se myyntitavoite pitää olla päivää kohden. Mutta se, että ei kannata lähteä tekemään yritystoimintaa niin, että mä myyn mun asiantuntijuutta ja mulla on hyvä, että jos mä saan 100 päivässä, niin sittenhän mulle tulee 3 tonnia kuukaudessa, koska ensinnäkään kukaan ei tee 7 päivänä viikossa töitä, tai ainakaan kenenkään ei pitäisi tehdä. 100 on tosi vähän, ja se, että aina on niitä kuluja. Ja se pitää laskea niin, että se myynti on riittävän iso. Jos taas myy sellaisia isompia kokonaisuuksia, niin sitten sun pitää katsoa, että sä myyt kuukaudessa sellaisella summalla, että sulle jää palkkaa. Yrittäjän, kuten sanottu, yritystoimintaa tehdään siksi, että sillä elättää itsensä, niin se pitää katsoa, että ne hinnat on tarpeeksi kovat, että niillä voi elättää itsensä ja perheensä. Ja sitten tässä pitää tulla vielä se, että kuten sanoin, että yrittäjä ei tule lomapalkkaa. Kun sä oot työntekijä, niin työnantaja ikään kuin säästää sen loma-ajan palkan sinne etukäteen ja sitten se maksaa sen. Sitten kun on yrittäjä, niin sun on pakko laittaa se itse sinne sivuun ja sitten että sä voit mennä lomalle. Eli sun pitää 10-11 kuukaudessa tehdä koko vuoden tulot, 12 kuukauden palkka. Ja vaikka tekisi 11 kuukautta vain töitä, niin kuluthan on 12 kuukautta, niin se pitää laskea niin, että ne kattaa ne kaikki siellä. Ja tätä varten tämä toinen, että yrityksen tilillä pitää olla puskuria. Sulla pitää olla siellä rahaa vähintään kuukauden, mielellään 2 tai 3 kuukauden kuluihin, niin että voi lähteä lomalle ja jos tulee jotain yllättäviä menoja, koska niitä tulee aina. Yhtäkkiä hajoaa joku jääkaappi tai ties vaikka mikä. Ja sitten mä oon laittanut mun muistiinpanoihin, että varaudun myös viranomaisten yllättäviin laskuihin. Tämä tulee siitä, että mun yksi ystävä, jolla oli tämmöinen lounaskahvila, niin hänellekin saattoi tulla kesken lounaan sinne terveystarkastaja tekemään tarkastusta, pyöriä siellä hetken aikaa, poistua paikalta ja perässä tulee lasku. Niin näihin kannattaa varautua, että tämmöisiä tulee, ne on pakko maksaa, niin se on hyvä, että niitä varten on budjetoinut hieman itsellensä rahaa. Ja sitten voin sanoa noista veroista, että paljonko se nyt menee. Jos on toiminimiyrittäjä, niin sä maksat ennakkona verot. Ja sen saa aika hyvin itse päättää. Sen verottajan sivuille kirjoitellaan nips, nips, nips. Minulla on tänä vuonna tuloja 40 000 vaikka, blip, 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 näin. Sitten se laskee sieltä sulle ennakkoverot ja sieltä tulee sitten laskut tai ne voi käydä maksamassa sieltä. Se verottajan sivut toimii oikein hyvin, se täytyy sanoa, vaikka se ei muuten kauhean mukava paikka ehkä olekaan, niin tässä niiden sivut toimii hyvin ja nämä kaikki voi olla. Mutta sinnehän voi käydä laittamassa vaikka, että minulla on tänä vuonna tulot 15 000 euroa. No, sitten sä tienaat sen 40 000 euroa, niin ei se niin käy, ettei niitä tarvitse maksaa, ne tulee sitten jälkiveroina. Se tulee sitten seuraavana kesänä maksuun koko könttäsumma tai 2. Että kyllä se kannattaa laskea, että se menee hyvinkin lähelle sitä todellista verotettavaa tuloa. Tosin jos haluaa maksaa kaikki kerralla, niin eihän siinäkään ole mitään. Se on yrittäjän vapautta, saa valita, haluanko maksaa joka kuukausi vai kerran vuodessa veroja. Niin. Mutta joo, ja osakeyhtiössä se menee vähän toisella tavalla, että niitä joutuu maksamaan, tai niitä voi maksaa myös sitten niin kuin samalla lailla kuin palkansaajalle, että silloin kun sinä saat palkkaa, niin sitä menee veroja veroprosentin mukaan. YEL menee kaikilla, eli yrittäjäeläkevakuutus, niin se tulee kuukausittain sama summa. Ja se YEL tulee myös silloin, jos satut olemaan sairaslomalla. Se katkeaa vasta vissiin kuukauden kohdalla tai jotain. Ja
Yölli on semmoinen maksu kanssa, mikä on suoraan ulosottokelpoinen, eli ei kannata jättää maksamatta. Mieluummin, jos rupeaa näyttää, että onpas vähän turhan kovat yöllit ja muuta, niin soittaa sinne eläkevakuutusyhtiön ja kysyy, että voidaanko me vähän pienentää, että mun tulot on pienemmät kuin mitä ollaan ajateltu. Ja vaikka en itsekään tästä yöllistä kovasti pidä, niin olen myös sitä mieltä, että suurin osa näistä vakuutusyhtiöistä ja viranomaisista, niin kyllä niiden kanssa selviää, kun menee reilusti vaan kysymään ja puhumaan ja osaa perustella asiansa. No niin, nyt mä noin. Näistä tämmöisistä kaikista talous- ja hinnoitteluituista ja muista, niin mitä tässä tälleen näin kävin nopeasti läpi, olen 20 minuuttia tähän käyttänyt, niin mulla on alkamassa ensi viikolla valmennus. Apua, musta tulee yrittäjä. Tänään mä olen ollut tosi tämmöisellä, miten tätä nyt sanotaan, luovalla tuulella, että käytän tätä samaa nimeä siihen, missä sitten voidaan valmennuksessa katsoa ja laskea kaikki ihan sun oman yrityksen budjetit ja hinnat ja muut ja katsoa, että miten on. Ja te, jotka olette nyt täällä webinaarissa, niin saa sen valmennuksen vähän edullisemmin. Noin, nyt me päästään. Nyt mä jaan teille taas hienosti, koska mä oon kerran, enpäs jaakka. Meinasin jakaa, mutta enpäs ruvennutkaan jakamaan. No niin. Elikkäs sitten päästään tähän käytännön perustamiseen vähän näiden talousjuttujen jälkeen. Ensin pitää valita sille firmalle nimi ja yhtiömuoto. Nimi saa olla melkein mitä vaan, ei ole vielä käytössä. Sitä voi... Oliko joku blimpautti? Oliko jotain sanottavaa? Ei. Ei ole tuo jako päällä nyt. Ei ole, kun se oli tämä sama. Voinhan mä sen... Mä laitan sen kohta uudestaan. No niin, eli siis pääsimme tähän yhtiömuotoon ja nimeen. Nimen voi käydä tuolta YTJ:stä esimerkiksi katsomassa etukäteen PR-osa. Nyt mä laitan sen jaon päälle, kun mä löydän. Din. Tuolla on PRH. Elikäs siis. Laitetaan tuolta. Täältä näin yrityksen perustaminen ja perustaminen kaupparekisteriin. Ja kuten sanoit, verottaja on tosi kiva, niin se menee, kun sen ilmoituksen tekee YTJ-palvelussa, niin sieltä menee automaattisesti verohallinnon rekistereihin tiedot. Ja sä pääset tekemään, ne kaikki pystyy tekemään yhdellä kaavakkeella. Ja täältä löytyy tosi hyvät ohjeet, että yrityksen perustamiseen. Ja tämä hyppäsi tuonne eri sivulle. Laitetaan. Täältä löytyy, että mikä nimeksi. Ja sieltä pystyy tarkastamaan sen nimen, onko se käytössä jo. Ja sitten tosiaan eri yritysmuodoille on erilaisia tai eri kaavakkeet. Yleisimmät on tuo osakeyhtiö tai yksityinen elinkeinoharjoittaja, eli toiminimi. Sitten on olemassa avointa yhtiötä ja kommandiittiyhtiötä ja tietysti osuuskuntaa, jos haluaa tehdä porukalla sitä työtä, mutta mun mielestä esimerkiksi avoin yhtiö ja kommandiittiyhtiö ei ole kauhean hyviä, kun ne on henkilöyhtiöitä, missä on esimerkiksi avoimessa yhtiössä on niin kaksi yrittäjää, jotka vastaa toistensa tekemisistä. Niin mun mielestä se toiminimiyrittäjyys on kivampi, koska silloin sä olet vain niin kuin vastuussa omista
sopimuksista ja veloista ja muuta. Ja niin kun toiminimiyrittäjänä sinä itse olet se yrittäjä ja vastaat kaikista yrityksen veloista omalla omaisuudellasi. Osakeyhtiö on sinänsä turvallisempi, että silloin periaatteessahan silloin sä vastaat vain sillä summalla, mitä sinä olet siihen yritykseen sijoittanut. Mutta jos sun yritys ottaa lainaa, niin yleensä sinne vaaditaan yrittäjältä takauksia, että silloinkin on siitä vastuussa. Mutta se monessakin asiassa toiminimiyrittäjyys on parempi kuin osakeyhtiö, sitten on taas niitä toisia. Jos on useampia, niin kun yrittäjä tekee useamman ihmisen kanssa, niin silloin tuo osakeyhtiö on hyvä, kunhan tekee kunnolliset sopimukset. Koska tätä kun olen siellä asianajotoimistossa ollut, että pitää olla kunnolliset sopimukset ylipäätänsäkin kaikesta ja kirjallisena. Ja jos ei itse osaa tai ei löydy netistä, niin sitten kannattaa käyttää lakimiestä apuna tai jotain muuta. Jotta, jos nyt tuntuu kaikki ruususelta ihanaa, että perustetaan yhdessä yritys ja kaikki menee hienosti ja sitten 5 vuoden päästä, kun rupeaa tulemaan jotain ongelmia, niin kumpikaan ei muista, tai ketkä nyt siinä on, että mitä on sovittu ja tulee kauheat riidat, kun ne on laitettu kaikki tarkasti sopimukseen ja kirjattu, ne on kirjallisena, niin sieltä on sitten helppo käydä katsomassa, että mitäköhän sitä tuli sovittua. No, sitten me päästään tähän starttirahakohtaan, mistä mä vähän puhuin. Starttiraha on ehkä ainoa tämmöinen tuki, mitä uusi yrittäjä voi saada. Ylipäätänsäkään pienet yritykset ei ihan hirveästi saa tukia valtiolta eikä kunnilta. Mä oon saanut itse 2000 € yksin yrittäjän tukea korona-ajalta. Se on se kaikki. Sillä maksoin juoksevia kuluja reilun kuukauden verran. Itselle siitä ei jäänyt mitään. Mutta se ei ole se, kukaan ei lähde yrittäjäksi sen takia, että sä saisit tukia. Kaikki yrittäjäksi lähdetään sen takia, että sä hoidat itse sun omat asiat. Mutta se starttiraha on oikeasti ihan tosi hyvä, kun lähtee sinne. Se on saman suuruinen suunnilleen kuin toi työttömyyspäiväraha, miksi sitä nyt sanotaan, no se kuitenkin, niin se on sen vähän, olisiko 750 kuukaudessa, sitä voi saada 6 kuukautta. Starttiraha täytyy hakea ja saada päätös ennen yritystoiminnan aloittamista, ja se on tarkoitettu aloittavalle yrittäjälle, joka on aloittamassa päätoimisen yritystoiminnan. Sitä voi saada, jos on työtön tai on työssä, tai jos sulla on jo osa-aika tämmöinen sivutoiminen yritys ja sä oot siirtymässä kokopäiväiseksi yrittäjäksi. Starttiraha turvaa sitä sun henkilökohtaista toimeentuloa yrittäjyyden alussa, että sitä voi käyttää siis ihan omiin menoihinsa, sen ei tarvitse liittyä siihen yritystoimintaan mitenkään. Ja sitä starttirahaa voidaan myöntää myös useammalle perustettavassa yrityksessä työskentelevälle yrittäjälle, että jos laitatte kaverin kanssa osakeyhtiön, niin molemmat voi hakea. Mutta muistakaa hakea sitä tukea ennen kuin se toiminta on koko päivästä. Päätoimisille yrittäjille ei myönnetä starttirahaa uuden yrityksen perustamiseen eikä toimialavaihdokseen. Me ollaan sitten taas ihan omillamme. Ja sen starttirahan myöntää työvoimaviranomainen TE-keskuksesta mun käsitteeksi haetaan ja se arvioi, että onko sulla edellytyksiä sille. No niin, täällähän mulla lukeekin. Viime vuonna 2025 se starttiraha on ollut 37,21 € päivässä, eli siitä tuli se 740. Ja sitä starttirahaa kun hakee, niin sulla pitää olla tehtynä liiketoimintasuunnitelma, liikeidea, että mistä sä kerrot, että mitä kaikkea, että tuki on, että mitä se sun yritys tekee ja onko sillä yrityksellä realistisia mahdollisuuksia
elättää sua tulevaisuudessa. Ja sitten täällä on näitä hienoja. Tuki on tarpeellista toimeentulon kannalta ja se ei vääristä merkittävästi kilpailua. Ja sille sun yritystoiminnalle on tarvetta siellä paikkakunnalla, missä sinä olet, paitsi jos se on maanlaajuinen, niin sitten myöskin tämmöinen. Sitten tähän väliin mä olen huomannut laittaa, pyysin niitä kysymyksiä, muutama tuli, niin tämmöinen kysymys, että tällä hetkellä etsin 2 kriittistä tekijää rinnalleni uuden rakentamiseen, että miten löytää oikeat ja itselle sopivat yhteistyökumppanit alkuvaiheessa. Niin mä tätä mietin, että mitä siihen on, niin mä itse lähtisin kysymään mun kavereilta, tuttavilta, yrittäjäystäviltä, että olisiko heillä tiedossa jotain sopivaa, ja jos ei kukaan niin kuin omista verkostoista löydy sieltä, niin sen jälkeen mä lähtisin kysymään ehkä Fasesta, sen alan ryhmistä, niin kun jos mä en halua, niin siellä voi tehdä anonyyminä, ja jos ei halua kertoa, että kuka on, tai sitten tehdä omalla nimellä, ja sitten mä laittaisin linkkariin kyselyä. Mä yrittäisin lähteä ensin hakemaan tosiaan niiden omien kontaktien kautta, omien kontaktien, että vähän sieltä etsimään, että mikä olisi oikein, ja sitten vasta sen jälkeen kyselemään sillai ihan yleisesti. Ja tähän seuraavaan väliin, ei ole vielä paljon. Niin huono näkö, että pitää oikein mennä lähelle tietokonetta, näkee kellon. No niin. Sitten tämä oli paljon mielenkiintoista, Tämä oli siis tosi mielenkiintoinen kysymys seuraava, että millä perusteella on hyvä tehdä isoja päätöksiä? Niin tätä mä joudun oikeasti hetken aikaa miettiä, että miten mä itse teen näitä. Niin isojen päätösten kanssa kannattaa ensin laskea plussat ja miinukset, tehdä oikein laskelmat ja miettiä, että onko tämä nyt enemmän, miltä tämä nyt oikein tuntuu. Sen jälkeen, kun sä oot ollut ja käyttänyt järkeä ja miettinyt ja pohtinut, niin sen jälkeen intuitiolla oikeammalta tuntuva päätös. Ja luotat siihen, että se on oikein. Eli ensin mietit järjellä ja sen jälkeen tunteella. Jos joku asia tuntuu siltä, että tämä ei kyllä oikein ole nyt mua varten, niin ei se ole sua varten. Älä lähde sinne. Etsi seuraava. On tulossa jotain parempaa kulman takana. Ja sitten taas joskus, kun näyttää laskelmissa, että no onkohan tämä nyt on vähän tässä kiikun kaaku ja menee näin ja näin, että ei tämä nyt ehkä oikein, niin ja sitten on kuitenkin takaraivossa semmoinen, että itse kun mä haluaisin kyllä kokeilla, niin silloin mä sanon, että kannattaa lähteä. Kerran täällä edetään, kannattaa kokeilla kaikkea kivoja juttuja, uusia. Jos jää sinne kotiin miettimään ja pähkäilemään eikä ikinä hyppää eikä ota sitä isoa askelta, niin sitä on sitten vielä 10 vuoden päästä siellä sohvan nurkassa miettimässä, että olisi pitänyt tehdä sitä ja tätä. Kannattaa tehdä kaikki. Mieluummin, jos ei niin kuin eilen, niin sitten niin kuin nyt. No niin. Ja mä jo luulin, että kestääköhän tässä nyt, saanko mä 3 varttia kulumaan ja mullahan tulee kohta ihan kiirus. No niin, päästään seuraavaan. Mistäs mä tämän saan? Tuolta noin. Katseltiin Joo. Ollaan taas täällä. No niin, eli sitten seuraavaksi, kun meillä on perustettu yritys ja me ollaan laskettu, että miten hienosti meillä jää rahaa käteen ja tehty budjetit oikein tarkasti. Tai siis mun mielestä niitä ei kannata tehdä liian tarkasti, semmoinen 100 kymppien tarkkuudella riittää, koska jotkut puhelinlaskut, niin se on ihan sama, laitat sinne 18 vai 28 euroa vai 56 euroa, kun sehän menee joka tapauksessa tarvii olla sitä ylimääräistä. Niin, no elikkäs, sen jälkeen kun sä tiedät, että no niin, tämän verran mä haluan, niin sittenhän sä tarvitset niitä asiakkaita, koska toimijakseen yritys tarvitsee maksavia asiakkaita. Tadaa!
Ja se, missä ne sun asiakkaat on, niin se riippuu siitä sun toimialasta, että onko ne yrityksiä, onko ne kuluttajia ja mistä ne on, että sun pitäisi vähän selvittää, että mistä ne sun asiakkaat on, että mistä sä ne löydät, että mihin sä voit mennä heille kertomaan, että hei, täällä mä oon. Niin mä oon itse suosinut somea sekä Instaa, linkkaria ja pasea. Silloin tuossa kun tein enemmän hierontaa, niin mikä on tosi paikallinen, siinähän mun asiakkaat on tullut 20-30 kilometrin säteeltä, niin tämmöiset kaupunkiryhmät, kaupungin osaryhmät, niihin kun kertoo, että ilmoittelee, että täällä mä oon ja sinne niitä saa laitettua ilmasta mainontaa ja sen jälkeen sitten jos on tämmöinen isommalle alueelle, niin sitten ehkä siihen alan ryhmiin. Ja sitten on tietysti maksullinen mainonta. Onko se sitten metan maksullinen mainonta, lähteekö etsimään vanhanaikaisesti lehtiä tai television mainontaa tai muuta, niin se kannattaa katsoa, että missä vaiheessa ne on kannattavia. Joillain alueilla toimii kylmäsoitot ja kylmäviestit, toisilla aloilla ei ehkä niinkään. Ja jos tekee siis henkilökohtaista kuluttajamyyntiä tai muille pienyrittäjille, niin se puskaradio on ihan paras. Eli käyttää niitä omia verkostoja ja yrittää saada niitä, ketä on ollut asiakkaina, niin kertomaan eteenpäin. Niin puskaradiosta tulee loistavia asiakkaita. Mutta jos ei mitään tee, niin ei niitä asiakkaita rupea tulemaan ovista ja ikkunoista niin, että ei tiedä mitä niille tekisi. Jos kukaan ei tiedä, että sä oot olemassa, niin kukaan ei sinne tule. No niin. Sitten tulee tämmöinen varoituksen sana tähän, että kun sä olet perustanut sen yrityksen, ja sitten se näkyy siellä PRH:ssa, patenttirekisterihallinnossa tai YTI:ssä, niin sulla rupeaa soimaan puhelin. Sieltä soittaa seuraavana päivänä. Sulle yritetään myydä vaikka ja mitä. Kaiken maailman vakuutusmyyjät ja pankki ei soita, mutta vakuutusmyyjät ja muut, niin niiden kanssa voit sanoa, että laita mulle sähköpostilla tietoa. Sitten sieltä soittaa niitä, mitäs ne yrittää saada sua johonkin tämmöiseen luetteloon, tai päivittää sun tietoja. Älä päivitä mihinkään. Niitä ei tarvitse. Kaikkien tiedot löytyy netistä, ne voi katsoa Googlella. Niitä ei tarvitse päivittää yhtään mihinkään rekisteriin, ja kun sä olet juurikin laittanut ne sinne PRH:hon, niin ne on siellä. Jos niitä tarvitsee päivittää, niin se voi tehdä ihan itse. Eli kun sinulle soitetaan seuraavana ja seuraavana päivänä, älä osta mitään. Tai sano sitten, että lähettäkää minulle sähköpostiin joku varmistus ja tarjous ja muuta. Koska yrittäjä ei ole kuluttaja. Yrittäjillä ei ole kuluttajan suojaa. Se ei ole ketään, kehen ottaa yhteyttä. Ja jos sieltä tulee joku lasku ja ne pystyvät sanomaan, että sä oot sanonut, että joo, tehdään näin, niin sulle tulee 500 euron lasku ja sä et voi tehdä sille yhtään mitään. Älä osta. Älä osta mitään tällä tavalla puhelimessa. Kannattaa pyytää niistäkin. Mä sanoin niistä sopimuksista, niin myös noista, että kannattaa pyytää, että sähköpostilla, mustaa valkoisella, mitä ollaan sovittu, mitä olet ostamassa. Jos ei se sovi myyjälle, niin sillä on luultavasti jotain vähän vilunkia siellä sitten. No, sitten minulla oli täällä että yllättäviä kuluja. Mä sanoin niistä valtiovirastosta, terveystarkastajasta ja muusta, niin on myös olemassa muita tämmöisiä, että luvat ja rekisteröinnit saattaa olla yllättävänkin kalliita, niin niihin kannattaa ottaa selkoa ennen kuin rupeaa sitä toimintaansa pyörittämään, että mitä kaikkea juuri se sun ala tarvitsee. Sitten koska se yhtiömuodon valinta ja niiden starttirahahakemuksien tekeminen ja se kaiken budjetoinnin ja muun tekeminen, niin siellä on valmennuksessa, voidaan katsoa kädestä pitäen ja täyttää niitä papereita yhdessä, niin jos ei ole koskaan tehnyt, niin se voi olla
semmoista, miten sanotaan, hiuksia nostattavaa hommaa, tehdä niitä ihan itseksensä. Ja seuraavaksi. Mhm. Sitten otetaan tähän viimeinen kohta, mitä meillä on, niin tämä jaha, täällä on joku nyt. Niin viimeinen tätä omaa jaksamista. Muista lomat ja vapaat. Muista syödä hyvin, terveellisesti, että ei vaan siihen, että menee naposteluun ja epäterveellisiin, koska kun nukkuu riittävästi ja liikkuu sopivasti ja syö hyvin, niin jaksaa kehittää itseään ja yritystä. Tiedän, tämä tulee tähän tästä mun hyvinvointivalmentajataustasta tietysti, että kannattaa pitää itsestänsä huolta. Ja niin kuin sanoin, se hinnoittelu on, jos on hyvinvointiteko, koska kenenkään ei pidä tehdä töitä 24/7, 365 päivää vuodessa, että se lähtee, että alkuun voi joutua tekemään vähän enemmän, mutta jos sun pitää vielä puolen vuoden päästä tehdä 14-tuntisia päiviä, niin sitten kannattaa miettiä, että pitäisikö tässä nyt vähän niin kuin yrittää päästä semmoiseen, että voi pitää vapaapäiviä ja voi pitää pieniä lomia. Ja se, vaikka ei pystyisi pitämään 5 viikon lomaa putkeen, niin kannattaa katsoa itsellensä semmoisia muutaman päivän minilomia ympäri vuotta. Koska kun sinä olet sun yrityksessä tärkein omaisuus. Jos sulla sakkaa, niin se sun koko yritystoiminta sakkaa, jos sä oot siellä yksin. Luultavasti, vaikka teitä olisi useampia, sulla olisi pari työntekijää, niin jos se yrittäjä prakaa, saa burnoutin tai muuta, niin se yritystoiminta loppuu. Sitä varten kannattaa, no ehkä sitä burnouttia varten, mutta ylipäätään onnettomuuksia varten kannattaa olla joku keskeytysvakuutus tai muu. Mulla oli toiminnallinen keskeytysvakuutus, mikä, mitenköhän mä sanon, olisiko ollut 1 200 € vuodessa. Ja siinä oli semmoinen, että se korvaa toimitilaan tapahtuvat aineelliset vahingot sekä myös sen, että jos mulle olisi itselleni vaikka katkennut jalka ja mä olisin joutunut jäämään 3 kuukaudeksi pois töistä, niin sieltä olisi tullut mulle 20 tonnia vai 30 tonnia niin kuin siihen mun elämiseen ja yritystoiminnan tukemiseen. Sellaista riippuen toimialasta niin kannattaa kysyä tai muutenkin katsoa, että vakuutukset on jotakuinkin kunnossa. Noin. Ja sitten päästään tämmöiseen, että kun yksinyrittäjä tekee niin paljon yksin, niin kannattaa etsiä itsellensä siihen ympärille samanhenkisiä ihmisiä ja pyytää apua ja hakee tähän näin. Mun valmennuksessa tulee sitten tukea ja apua ja saa ihan kaiken näköisiin kysymyksiin, isoihin ja pieniin kysymyksiin sitten neuvoja. Hyvänen aika, me ollaan oikeasti käytetty tähän jo 45 minuuttia. En olisi uskonutkaan. No niin, nyt mä pääsen kertomaan teille tästä mun valmennuksesta vielä, mikä on tulossa. Elikkä tämä oli vähän tämmöinen pintaraapas. Musta tuntuu, että mä oon puhunut kuin Ruuneperi. Mä en ole ehtinyt hyvä, että vetää henkeä välillä. Kun mä tosiaan ajattelin, että riittääköhän tässä aihetta asiaa 45 minuuttia, niin tässähän nyt riittäisi vielä paljon pitemmäksi aikaa. Joutui tuossa muutama skippaamaankin jo. Koska yrittäjän aloittaminen on iso ja upea loikka, niin
tulee niitä tilanteita, että tarvitsee apua. Ja sen takia mulla on tämä apua, musta tulee yrittäjävalmennus. Ja sieltä saat turvaverkkoja ja tiekarttaa yrittäjyyden alkumetreille. Ja mulla on 2 vaihtoehtoa tänään, että molemmat on nyt erikoishintaan, mikä on tuonne sunnuntaihin asti niin kuin voimassa. Ja semmoinen täysvalmennuspaketti, mihin tulee 4-5 viikon itseopiskelumateriaalit ja 2 henkilökohtaista noin tunnin mittaista Teamsia, missä käydään nämä läpi, mihin pyydän etukäteen vähän niin kuin tietoja, että mitä kaikkea olet tekemässä ja mitä olet tehnyt, ettei tarvitse käyttää sitä meidän yhteistä aikaa siihen, että pohditaan, että mikäköhän se sun idea on ja mitä on, että kun saan sen etukäteen, niin katsellaan sen jälkeen, että mitä me tehdään. Mutta saa kysyä viesteillä, silloin neuvoa matalalla kynnyksellä, vastailen niihin, kun kerkeän parin päivän sisällä joka tapauksessa. Ja tämmöinen tämä täysvalmennuspaketti on hintaan 349 €. Ja sitten jos haluaa pelkän itseopiskelumateriaalin, ne on ne samat materiaalit sieltä ilman henkilökohtaista tukea, niin se on 199 sinne sunnuntaihin asti. Sieltä löytyy tosiaan noin 5 viikoksi noita materiaaleja, riippuu kuinka nopeasti siellä sitten käy. Huhhuh. Ja nyt tässä, kiitos illasta. Onko jotain kysymyksiä? Vastaan kyllä ihan mielelläni. Oliko minulla täällä nyt joku jako päällä? Tässä oli tämä tästä, että mitä siihen valmennukseen kuuluu. Siinä on samat asiat kuin mitä meillä on tässä nyt käyty ja vähän tietysti vielä vähän enemmän ja tarkemmin ja muuta. Että sanottu, että tämä meni nyt niin tämmöisellä vauhdilla, että ei meinannut kerätäkään. Noin. Mutta jos kellään ei ole mitään kysyttävää, kysykää nyt joku jotain, hyvänen aika. Olisin voinut täältä ihan hyvin vähän vastailla. Mutta kiitoksia kaikille ja toivottavasti nähdään meidän kurssilla. Mä laitan tämän tallenteen kaikille sähköpostiin ja sieltä löytyy linkkiä tuohon valmennuksen sivuille. Kiitos ja moi! Ei vieläkään tullut keneltäkään kysymyksiä. Taas tallennuskin pois.